Onko sulla nälkä? Jos on, niin kohta jo. Nimittäin tänään me tsekataan kuvia, kyllä vain, pahimmista kouluruuista jälleen kerran, mutta nyt kuitenkin on vuorossa seuraajien edition, eli mä pyysin teitä pistämään IG:ssä kuvia mulle kouluruuista, mitkä on kovinkaan herkullisia välttämättä, ja moni pisti mulle niitä, kiitos kaikille niistä. Kaikki ei pääse videolle kuitenkaan, niitä on niinku liikaa, mutta kuitenkin kiitos kaikille. Hei, jos sinä siinä, kyllä just sä, mä katson sua silmiin tälläkin hetkellä, haluat jatkossa päästä näihin videoihin, nyt on mun IG-haltuat snipuksiin, ja linkki on myöskin videon kuvauksessa. Ja jos sä et tykkää tästä videosta, sunkin pitää maistaa näitä kuvien ruokia, mitä me käydään tässä läpi. Joten otatko riskin vai et, sun päätös. Ja on meillä kuvien lisäksi myöskin pari videotakin. Mut kuitenkin aloitetaan kuvista, eli tässä on ensimmäinen kuva. Ja ai että, kouluruoka lukee tekstinä, että siinä on jonkunnäköinen hyönteinen. Oiskohan toi kärpänen, en ole varma, mutta siis kuitenkin päätynyt sinne ruoan sekaan niin kuin pikku lisämaustetta, niin kuin sanotaan, että niin kuin hyönteiset tuo lisämaustetta ruokaa, miksipäs ei. Tossa on niin kuin jotain perus riisi, olisiko jotain risottosafkaa, salaattia, löytyy kurkkua, salaatilehtiä ja sitten ihan klassikko hyönteinen 5/5 kombona, että niin onko sun ruoasta löytyy hyönteisiä useinkin, ja jos on, niin ootko maistanut, maistuuko hyvältä vai heitä kommenttia. Mut hei, mites kouluhedelmät sitten? Ne on aina raikkaita ravitsevia, ei kookki, vai ehkä ei sittenkin mitään. Tässä meiltä löytyy päärynä, ja se on vähän tommonen, miksi sitä sanois, olisiko toi ylikypsä, mädäntynyt melkeinpä, kolhiintunut, en tiedä mitä tuolla on käynyt, mutta siis joka tapauksessa voidaan ainakin niin todeta, että niinku toi päärynä ei ole ehkä niinku enää ihan niinku parhaimmillaan välttämättä, että ehkä itse skippaisin kuitenkin suosioon ton päärynä. Et yleisesti mun mielestä päärynä on tosi hyvää, mutta toi versio päärynästä, mikä se edes on? En mä vaan tiedä. Mutta hei, haluatteko nähdä taikatempun? Tässä on banaani, ihan normi banaani, ei mitään kummallista, mut sit kuitenkin tehdään tästä koulun banaani, elikkä vähän puristetaan tästä, avataan se tolleen, noin, nyt se aukee tosta niinku toi kuori, otetaan pikkusen kuorta pois. Mitä me sitten tehdään tälle banaanille? Lytistetään sitä tolleen, otetaan pikkusen paloja pois, otetaan tolleen. Mä en nyt tiedä mitä mä oikein teen, tää on nyt improvisointia, okei. Sit käydetään se takaisin noihin kuoriin, noin. Ja sitten otetaan tästä tää banaanin tää pää pois, jos se nyt lähtis tosta. No, vähän niin, näin tää menee nyt. Ei tässä ole mitään järkeä, mutta noin se lähti nyt tosta noin. Dipataan se tohon. Ja tässä meillä on koulun banaanitarjottimella, että niinku tällaista banaania maistuisiko sulle. Okei, ei tässä ole mitään vikaa, mutta siis niinku mietin, kun tällaista olisi niinku suoraan niinku ruokalassa tarjolla, että yksi banaani per oppilas. Niin varmasti kukaan kyllä ottaisi enempää kuin yhden, että jos olisi niinku tämmöistä settiä tarjolla. Mut hei, koulun päärynä, ja tässä on sitten koulun banaani myöskin sen kaveriksi, että maistuisiko sullekin? Varmasti maistuisi tääkin banaani, että kyllähän tää ihan siisti 5/5 kokonaisuus kuitenkin on. Mut hei, älkää ottako musta malli, älkää leikikö ruoalla ollenkaan. Mä teen vaikka tämän videon smoothie ja heitän ton niinku siinä, että on banaani, että niinku silleen, sillä on käyttöä kuitenkin. No mut kuvien pariin taas, eli tästä löytyy sitten kuva, minkä moni pisti mulle, että mä en tiedä, kenen tää kuva alun perin, mutta siis kuitenkin, tää on vissi joulusta tää kuva joka tapauksessa. Tässä on niinku klassikko koulun peruna. Kindermuna, ylläri, sieltä tuli pikku yllätys perunasta, että niinku sitä ei koskaan teko ottaa koulun perunan, että onko se sisällä jotain niinku spessu herkkoa niinku tässä tapauksessa, onko se perus niinku oikeasti kypsä, normaali peruna. Se selviää vaan, kun ottaa perunoita ja avaa ne niinku kindermuna ja sitten niinku joko siellä on iso ylläri tai sit se on se perusperuna. Mutta tässä tapauksessa kuitenkin ehkä se ylläri on niinku huonompi juttu kuin mitä perusperuna. Tai riippuu mistä tykkää. Et ehkä joku tykkää tosta perunasta, joku normiperunasta, joku ranskalaisesta, joku sipseistä, joku lohkoperunoista. Perunasta on moneksi. Muusi myöskin totta kai on yksi vaihtoehto, mitä kaikkea muita perunasta saaka. Aika paljon. Mä itse tykkään ainakin sipseistä ranskalaisista. Ja normiperunakin on ihan jees. Mut toi peruna, kumiperuna, ei ehkä kuitenkaan niin jees välttämättä. Tää seuraava kuva en edes tiedä, että kuuluuko tähän samaan joukkoon kuin nämä muut, mutta siis kuitenkin tässä on yritetty kuitenkin, koulu on yrittänyt selkeästi tätä kunnon safkaa. Ehkä toi maistuu myöskin hyvältä. Tässä on ehkä jotain, olisiko jotain tortilla, niinku kasas itse tortilla, että tossa olisi jotain niinku, olisiko jalopeinoja ehkä, kaikennäköistä tomaattia, jotain ihme mössöä, kaikennäköistä settiä, sipulia löytyy myöskin, että toi voi olla hyvää. Mutta jotenkin toi kokonaisuus siltikin, se on vähän tommonen sketchi, että vähän epäilyttävä. Että tosta ei niinku tiiä, että toi voi olla oikeasti ihan hyvä. Mutta kun meillä olisi ollut koulussa tortilaa ainakin, sit on kyllä aikaa, kun mä olin koulussa muutenkin, kun oli tortilaa, mutta kerran on ollut ainakin tortilaa koulussa. Niin pakko myöntää, se ei ollut kovinkaan hyvää. Tai ehkä mä otin väärät aineet siihen, mutta siis jotenkin se maistuu vaan vähän silleen, en mä tiedä, siinä oli jotain, ne, kokonaisuus ei vaan toiminut kovinkaan hyvin. Niin en tiedä, toi voi olla hitti, tai sitten huti. Ja hudeista puheen ollen, mitä sanotte tästä sitten, eli tässä on kuvateksti myöskin, elikkä
No siis joudutaan olla yksi päivä koulun keittiössä ekaluokalla NS töissä, niin sieltä löytyi etana tollasesta mitasta. Et joo, koulun keittiö, mitat ja etanat. Rakkaus taattua. Etanat viihtyy koulun keittiön mitoissa. Miettikää mikä ylläri, miettii kun koulun keittiö vähän niinku sen päiväksi töihin, niin kuin vähän tsekalle mikä meno siellä on oikein, ja sitten jossain kipossa onkin etanoita, ja niin kuin oikeasti eläviä etanoita, ei mikään niin kuin semmoinen niin kuin ruokaetana, mä en usko, että on kyse siitä, vaan niin kuin, on oikeasti joku niin kuin elävä pikku etana, pikkuinen vieras tullut koulun keittiöön, että niin kuin, jotenkin puistetaan tuo ajatuskin, niin kuin, että keittiön mitoissa tai etanoita. Ja tähän väliin voitaisiin ottaa päivän eka video, eli tästä löytyy herkkujen herkko, eli paikkakuntana Espoo. Ja tossa lukee vielä, niin kuin, tai tämä pisti mun viestiä, niin kuin, ja kyllä, oli mun synttäripäivä, ja juustoinen seitikastike on sitten kyseessä. Sulla on niinku synttäri, sä mietit niinku, että jes, nyt on hyvä päivä, koulussa hyvä ruokaa niinku sen kunniaksi. No oliko? No ei. Ei välttämättä ollut. Että juustoinen seitikastike. Mä en edes söis tota sen takia, että mä en niinku tykkää mistä juustosta, siis mä en voi sietää juustokastikkeita. Että mä en muutenkaan tykkää juustosta niinku, mä en tykkää juustosta leivän päällä tai missään, monessa ruoassakaan oikeestaan. Että on kyllä juustoa tota kai pizzassa, hampurassa, ne menee, mut siis niinku muuten juusto normisti. Mä en tykkää juustosta, paitsi feta-juustosta, rai-juustosta, tällaista niinku hän erikoisjuustoista. En homejuustosta kuitenkaan. Se on normi keltainen juusto, mä en vaan tykkää siitä. Niin joku juustoinen seitikastike, vieläpä koulun tekemänä. Niin skip lähtisi niinku äkkiä, mä niinku sinkoisin suoraan karkuun vaan niinku, mä en tota maistais mielellään ainakaan. En halua olla liian kranttu, mut juusto vaan jotenkin se ei vaan niinku koskaan maistunut mulle. Et silloin kun mä olin lapsi, sanottiin aina mulle, että niinku, kun sä kasvat tosta, sä tykkäät juustot sen jälkeen. Mut arvatkaa mitä? En mä tykkää vieläkään juustosta, että niinku mä oon 21 kuitenkin. Okei, ehkä kutsu oma mies lapseksi ja tälleen, ehkä onkin, mutta siis siltikin. 21 vuotta ikää kuitenkin on, enkä mä vieläkään tykkää juustosta, se on vaan niinku kylmä fakta, että niinku tietysti se menee, niinku se lasagnen just hampurilaisen pizzan päällä, mut niinku ei normisti sillä, niinku en mä nauti juustosta oikeestaan. Ja juustokastike, ei kiitos mulle ainakaan. Kasvissose keitto on mun lempparia. Ja kenties suunkin, ainakin tän kuvan jälkeen nimittäin, siinä on herkkujen herkku, koulun kasvissose keitto. Mä tykkään kasviksista silleen, niinku mä sanon niitä aika paljon nykyään, mut koulun kasvikset on välillä vähän mitä on, koulun keitto. Se voi olla yllätyksiä. Nää kun yhdistää tulee kasvissosekeitto. Ja kun sitä kun maistaa, niin tulee tota noin melkoinen makunautinto. Niin. Aika tota noin hyvää matikkaa. Tästä yhdisteli niinku juttuja ja tuli niinku lopuksi kasvissosekeitto. Mut hei, tässä on aika herkkujen herkku kyllä, että tota noin niin. Ei tää nyt sillä näytä niin pahalta välttämättä ihan perus kasvissosekeitto, mut kyllisesti vaan. Mutta se kovinkaan maukasta välttämättä ole, ainakaan koulun tekemänä. Okei, se haluaa distaa liikaa koulua, siis niinku ne tekee pienellä budjetilla ruokaa, niinku nostaa hattua siitä, niinku ymmärtäkää se. Mut silti, koska se koulusafka vaan on vähän sellaista mautonta tai hajutonta tai tälleen. Tai riippuu toki koulusta paljonkin, että niinku jossain on parempaa, jossain huonompaa. Totta kai, se niinku tosi paljon vaikuttaa se, että missä koulussa oot ollut niinku, tai oot nykyäänkin, jos oot jossain koulussa. Mutta yleisesti vaan koulun kasviksi, mitä mä oon niinku ainakin maistanut, niin ne on vähän silleen niin ja näin. Ja kun keitoista oli jo puhekin, niin tässä heti putkeen toinen keitto, elikkä paikkakunta, Saunalahti, ruoka, porkkana, sose, keitto. Ja joo, aika hyvät porkkana, soseet sinne heitetty settiin, että jälleen kerran maistuisi mulle ainakin niinku, kyllä tässä nälkä tulee pikkuhiljaa. Ja sitten päivän toka video löytyypi tästä näin. Ja siellä on klassikko, olisiko hernekeittoa, lisää keittoa taas kerran, elikkä tota noin, niin vähän tommosta liisterimäistä keittoa, että niinku juuttuu tohon lautaseen kiinni ja niinku menee tavallaan niinku kiinteetä keittoa, että niinku mitä se edes on? Hyvä kysymys, mut koulu tekee sellaistakin, että niinku se keitto niinku pysyy yhdessä niinku kasassa, että kun vesi niinku valuu tälleen alaspäin normaalisti mun housulle, mä kastelin housut tätä videoa varten, olkaapa hyvä, niin sitten taas se keitto, se ei valu siellä niinku normaalisti kun etun pitäis, vaan niinku tommoista kiinteetä safkaa. Mä oon nähnyt kaiken näitten kuvien jälkeen jälleen kerran. Ja otetaan vielä pari kuvaa tähän loppuun, elikkä sitten tässä seuraavana on, en tiedä edes mitä, nimittäin tässä on kommentoitu niinku mulle, että jotain tota noin kasvisruokaa, mutta mun mielestä toi näyttää, että tossa olisi jotain kalaa, vähän kastemadotakin näyttää kieltämättä, että siis, jos joku tietää faktaa, että mitä ruokaa toi oikein on, niin he heitä kommentteihin, kerro mulle, mitä safkaa toi oikein on. Mut siis mä en tiedä, toi vaan näyttää hyvin epämääräistä, voi olla hyvää, en oo koskaan maistanut, tai mä en tiedä mitä toi on, niin en voi tietää onko maistanut, mut siis näyttää tosi epämääräiseltä, ainakaan mun koulussa koskaan mitään ton tapaista ruokaa muutenkaan, niin tota noin, niin mä en tiedä mitä toi on,
Toi näyttää pikkusen kalalta mun mielestä. Mutta jos lukee kasvisruokaa, niin en mä tiedä. Mutta jos joku tietää, niin oikeesti kertokaa tosissaankin. Ja sitten vielä päivän viimeinen koko videon kruunaava kuva. Ja se tuleepi tässä. Elikkä siitä sitten vielä vikakuva löytyypi tommonen pikkuinen maan matonen koulun kiisselistä tai keitosta tai mitä toi onkaan. Tuossa lukee, että onneksi otin hilloa, mutta tää kirjoitti mulle, että niinku sokeritoukka tai joku vastaava tuollaisesta vadelmakiisselistä, jota oletetaan puuron päälle. Sitten otan kiisseliä tai keittoa, kuitenkin peruskoulun, mä sanon sitä keitoksia ainakin. Mut siellä sitten yllätysvieras kuitenkin joku toukka. Sokeritoukka toi vissiin kuitenkaan, että niinku sokeritoukka on pikkus erilainen kuin toi. Mä ainakin olettaisin näin, mutta joku toukka kuitenkin eksynyt sinnekin sitten, että maistuvaa puuroa, keittoa ja toukkia. Kolmen kova kombo. Ja tässä oli aika paljon kuvia plus pari videota niistä hyvistä kouluruuista. Ai että tuli kyllä niinku nälkä tämän videon jälkeen, että niinku kokkailtiin vähän banaania itekin, nähtiin päärynöitä, toukkia, juustokeittoja, koko komeudessaan kaikki erittäin priimoja, erittäin hyviä kuvia. Voiko sanoa priimoja kuvia? Anyway, tää oli tässä. Jos sä pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tähän videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Hyvää ruokahalua, se olisi kuitenkin ensi videoon. Se on moro! This was never for the money or the payment. This was simply for respect. And I fuck you to those who hate it.